Yhdenvertaisuus on arvo, jolla luomme yhteiskunnan, jossa jokaisen on hyvä olla. Riippumatta etnisestä taustasta, kulttuurista, uskonnosta tai kielestä, jota puhuu. Opettajana olen huomannut, että on todella tärkeää, että jokainen puuttuu, jos näkee, että jotain kiusataan tai toimitaan väärin. Myös valtuustossa haluan, että kaikkia kunnioitetaan ja epäasialliseen puheeseen puututaan. Tehdään yhdessä Espoosta sellainen paikka, jossa kaikilla on hyvä asua. Espoo on valittu YK:n kestävän kehityksen edelläkävijäkaupungiksi. YK:n Agenda 2030 mukaan sosiaalinen kestävyys tarkoittaa kaikkien ihmisten välistä tasa-arvoisuutta ja ihmisoikeuksien kunnioittamista. HSL:n Päätepysäkki syrjinnälle -kampanja on mielestäni hieno esimerkki siitä, miten voimme rohkaista ja kannustaa kanssamatkustajia toimimaan syrjintää ja häirintää vastaan. Meillä kaikilla on vastuu tulevaisuudesta. Espoolainen toimintakulttuuri perustuu arvostavaan vuorovaikutukseen, jossa ei ole sijaa vihapuheelle. Historian opettajana tiedän, että siellä, missä suvaitsevaisuus on kukoistanut, ovat myös ihmiset voineet hyvin ja taloudella menee hyvin. Espoon tarina on yhdessä tekemistä. Se perustuu arvostavaan vuorovaikutukseen ja myönteiseen ihmiskäsitykseen. Siihen ei vihapuhe kuulu. Se on meistä ihmisistä, asukkaista kiinni, minkälainen ilmapiiri Espoossa vallitsee. Pidetään kaikki huolta siitä, että täällä ei vihapuhe kuulu.